Tämä on johdotus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Viime kerralla laitettiin tarkastella ohjelmointia ja käytiin läpi ohjelmointikielten sukupolvia. Esitetty sukupolviako oli hieman epäsuhtainen, sillä se ei eritellyt korkean tason ohjelmointikieliä toisistaan. Korjataan tilanne ja tarkastellaan seuraavaksi ohjelmointiparadigmoja. Jokaisella tieteenalalla on omat paradigmansa, Kyse on alalla valitsevasta perustavanlaatuisesta ajattelutavasta, joka saattaa joskus jopa hallita alaa ja ohjata tieteilijöitä omistamaan silmänsä paradigman vastaisilta havainnoilta tai teorioilta. Joskus nämä valalla olevan paradigman haastavat teoriat saattavat nousta ja kumota sen, minkä jälkeen niistä muodostuu uusi tieteellinen paradigma. Thomas Kuhn on tieteen filosofian puolella analysoinut ja kirjoittanut näistä tieteen vallankumouksista, jolloin yksi paradigma vaihtuu toiseen. Ohjelmointiparadigmojen kohdalla ei ole kyse aivan näin rajusta asiasta, mutta tietynlaista yksipuolisuutta sekin voi aiheuttaa. Esimerkiksi aiempi katsaus ohjelmointikielten sukupolvien rajoittui vain yhden paradigman kieliin, kuten kohta näemme. Ohjelmointiparadigma tarkoittaa siis ohjelmointikielen taustalla olevaa perustavanlaatuista ajattelutapaa. Se määrittelee, millaisista osista ohjelma koostuu ja miten sen suoritus etenee. Tilanne ei ole aivan mustavalkoinen, sillä ohjelmointikieli voi tukea useaa paradigmaa. Itse asiassa tämä on aika tavallista, sillä kielten kehittyessä niihin pyritään poimimaan hyväksi havaittuja piirteitä jopa paradigmarajojen yli. Kun tarkastellaan ohjelmointikieliä korkealla tasolla, voidaan tunnistaa kaksi pääparadigmaa. Niistä ensimmäinen on imperatiivinen ohjelmointi. Sen taustalla on niin Turingin kone kuin tietokoneen laitteistotason toteutus, sillä siinä ohjelma kuvataan lausekkeina, jotka muuttavat koneen tilaa. Ohjelmoja siis komentaa eli imperoi tietokonetta toimimaan käskyjen mukaisesti. Ajatuksena on, että ohjelma kuvaa tarkasti ja täsmällisesti kaikki ne vaiheet, jotka tarvitaan haluttuun lopputilaan pääsemiseksi. Imperatiivisen ohjelmointiin kuuluu muun muassa aiemmin esitellyt proseduraalinen, rakenteellinen, modulaarinen ja oliokeskeinen ohjelmointi. Toinen pääparadigma on deklaratiivinen ohjelmointi. Sen taustalla on jokin formaali järjestelmä, kuten predikaatilogiikka tai lambda-kalkyyli. Nyt ohjelmoja ei anna komentoja, vaan kuvaa käytetyn formaalin järjestelmän avulla, mitä ehtoja on voimassa ja minkälainen lopputuloksen on oltava. Ohjelman suoritus on tämän jälkeen dedusointia kyseisessä järjestelmässä. Esimerkkejä deklaratiivista ohjelmoinnista ovat tietokantojen kyselykyylet, kuten SQL, säännölliset ilmaukset, funktionaalinen ohjelmointi ja logiikkaohjelmointi. Miten nämä kaksi paradigmaa eroaa toisistaan? Otetaanpa ensin hyvin konkreetti esimerkki ohjelmien ulkopuolelta ja tarkastellaan kakun leipomista. Keittokirjat antavat hyvän esimerkin imperatiivisesta lähestymistavasta. Kakkuresetti on sarja joita leipojen täytyy enemmän tai vähemmän orjallisesti noudattaa. Siinä kuvataan kaikki askeleet, joilla päästään päämäärän eli valvisen kakkuun, eikä leipojan oikeastaan tarvitse tietää mitään ylimääräistä. Miltäpä sama näyttäisi deklaratiivisesti? Nyt ei anneta yksityiskohtaisia ohjeita, vaan kuvataan lopputulosta. Tämä tietysti olettaa, että tätä ohjetta seuraavalla leipurilla on tietämystä niin, että hän pystyy luomaan tarvittavat operaatiot ilman erillistä komentamista. Tästä esimerkistä käy ilmi kaksi seikkaa. Liene ilmeistä, miksi imperatiivinen lähestymistapa on helpompi. Se ei aseta suuria vaatimuksia toteuttajalle, oli se sitten leipuri tai tietokone. Toisaalta, jos meillä on useampi leipuri, imperatiivinen lähestymistapa on vaikea muuttaa rinnakkaiseksi niin, että tästä resurssilisästä olisi suurta lisähyötyä. Sen sijaan deklaratiivisessa tapauksessa joukko kokeneita leipurita pystyisi jakamaan työn sisäisesti ilman, että sitä tarvitsisi erikseen määritellä. Tärkeintä on kuitenkin se, että kummankin paradigman tuloksena on enemmän tai vähemmän samanlainen kakku. Siirrytään leipomisesta takaisin ohjelmointiin. Tässä on esimerkki alkolkiellä toteutetusta algoritmista, joka laskee syötettyjen numeroiden keskiarvon. Vuonna 1958 julkaistu Algol on monien nykyisten imperatiivisten ohjelmointikielten esivanhempi, joten sen toiminnan ymmärtäminen ei pitäisi olla vaikeaa jonkin nykyisen ohjelmointikielen pohjalta. Askeleet ovat selkeitä ja rakenne suoraviivainen. Luetaan aluksi, kuinka monta arvoa syötetään, minkä jälkeen luetaan annettu määrä positiivisia kokonaislukuja. Lopulta summataan syötetyt luvut yhteen ja jaetaan summa niiden lukumäärällä, minkä jälkeen tulostetaan näin saatu keskiarvo. Ohjelma koostuu siis pelkästään komennoista, joita tietokone tulee noudattaa. Tarkastellaan seuraavaksi aiemmin algoritmien yhteydessä esitellyn pikaleittelyn toteutusta haskelkielellä, joka on deklaratiivinen, tarkemmin sanoin funktionaalinen kieli. Pikaleittelyn ideahan oli se, että valitaan rekursiivisesti pivotalkio ja hajautetaan loput alkiot sitä pienempiin ja sitä suurempiin, joille sovelletaan samaa hajautusta, kunnes jäljellä on yksi alkio, minkä jälkeen koostetaan tulos. Tässä toteutuksessa on huomattava, että siinä on kuvattu ratkaisu, mutta missään ei ole annettu imperatiivisia käskyjä siitä, miten ohjelman suorituksen pitäisi toimia. Ohjelman alussa määritellään, että kyseessä on funktio, jonka parametrina ja paluarvona on lista järjestettävän tyyppisiä alkioita. Tämän jälkeen määritellen, että tyhjälista on laiteltuna tyhjä lista. Jos funktiota kutsutaan ei-tyhjällä listalla, niin erotetaan siitä ensimmäinen alkio x pivot kun taas loppuosa listasta on xs. Sitten määritellään pikaleittelun perusominaisuus, eli paluarvon alkuun tulee pivot alkiota pienemmät alkiot pikaleiteltuina, sen jälkeen itse pivot alkio ja lopuksi pivot alkiota suuremmat alkiot pikaleiteltuina. Pienemmyys ja suuremmuus on puolestaan määritelty Haskellin filter-funktion avulla. Tämän ohjelman pohjalta haskell osaa luoda ajettavan ohjelman, joka toteuttaa pikalaittelun. Kun tarkastellaan ohjelmointikielten historiaa, imperatiivinen ohjelmointi on alusta asti ollut pääosassa. Valtaosa niin kaupallisista kuin tieteellisistä ohjelmistoista on toteutettu imperatiivisilla ohjelmointikielillä, ja se pitää ylivaltaa myös ohjelmoinnin opetuksessa, vaikka deklaratiivinen ohjelmointi on yhtä vanhaa, se on suurimman osan ajasta pysynyt lähinnä akateemisissa piireissä ja muutamilla erityisaloilla. Vuosituhannen vaihteen jälkeen deklaratiivinen ohjelmointi on kuitenkin alkanut nousta yhä tärkeämpään rooliin, ja monet aiemmin puhtaasti imperatiivisista ohjelmointikielistä ovat alkaneet poimia deklaratiivisia piirteitä. Laskentatehon lisääntyminen on tietysti yksi syy, mutta sitä tärkeämmäksi syyksi on noussut rinnakkaislaskennan yleistyminen. Yhtäältä Hajautettu laskentaverkon yli on tullut suositummaksi, ja toisaalta tietokoneiden suorittimet pystyvät moniytimisyyden ansiosta ajamaan useaa samanaikaista ohjelmaa rinnakkain. Imperatiivisella ohjelmoinnilla on hankala toteuttaa rinnakkaisuutta, koska ohjelmojen itsensä pitää osata hahmotella ja hallita sitä. Deklaratiiviset ohjelmointikielet ovat puolestaan jo lähtökohdaltaan rinnakkaistuvia, joten niille tämä ei tuota suurta ongelmaa. Tehdään vielä katsaus ohjelmointikieliin. Tämä katsaus ei ole missään tapauksessa kattava, vaan hajanainen valikoima muutamaan kiinnostavaan tapaukseen. Ensimmäisenä korkean tason on nostettava esiin tietysti Fortran, joka on yhä edelleen käytössä. Se on täysin imperatiivinen kieli, jota käytettiin pitkään tieteellisessä laskennassa, mutta myös käytännön sovelluksissa. Esimerkiksi yhä matkalla olevien Voyager-luontaiteen ohjelmat on tehty Fortranilla. Saman aikaan Fortarin kanssa syntyi John McCarthyin johdolla deklaratiivinen Lisp-kieli. Se on ollut tärkeässä osassa tekoälytutkimuksessa ja se on yhä voimissaan jakautuneena kahteen murteeseen, jotka ovat Common Lisp ja Scheme. Kolmas alkukieli on Algol, joka syntyi eurooppalaisten ja amerikkalaisten tietojenkäsittelijöiden yhteistyönä. Vaikka Algol-kieli on sinällään jo poistunut käytöstä, sen vaikutus näkyy valtaosassa nykyisiä imperatiivisia kieliä, kuten näimme hetki sitten esitetyssä esimerkissä olio kuuluu imperatiivisen paradigmaan ja sen alkuidea esitettiin simulakielessä, joka kehitettiin Norjan laskentakeskuksessa nimensä mukaisesti simulaatioita varten. Yksi maailman käytetyimmistä ohjelmointikielistä on C. Vaikka sen voi katsoa kuuluvan alkolin C-kielessä pyrittiin tiiviisiin ja koneläheisiin ilmaisuihin, sillä se kehitettiin Unix-käyttöjärjestelmän toteutusta varten. Sen suuri suosio on saanut aikaa myös sen, että se on toiminut perustana monelle muullekin kielelle. Prolog-kieli perustuu logiikkaohjelmointiin ja se on siis deklaratiivinen ohjelmointikieli. Sillä kuvataan ensin voimassa olevat säännöt, minkä jälkeen voidaan tehdä kyselyitä, joihin ohjelma palauttaa säännöistä pääteltyjä vastauksia. Prologia käytetään yhä esimerkiksi osana isompia asiantuntijajärjestelmiä, kuten IBM Watson-järjestelmää. Xerox Parkissa kiitelty Smalltalk kiteytti olio ohjelmoinnin periaatteet. Lähes kaikki nykyiset ohjelmointikielet ovat saaneet siitä vaikutteita, mutta ne eivät ole noudattaneet olioajattelua yhtä puhtaasti kuin Smalltalk, jossa on vain kuusi avainsanaa ja jossa kaikki perustuu yksinomaan olioihin ja niiden lähettämiin viesteihin. Yksi Smalltalk-kielestä vaikutteita saaneista ohjelmointikielistä on C++. Sen kehittäjä Bjarne Söstrup halusi yhdistää oliohjelmoinnin C-kieleen. Tuloksena syntynyt C-kieli on ollut yksi suosituimmista ja laajemmin käytetyistä ohjelmointikielistä. Vuosien varrella siihen on tosiaan tarttunut vaikutteita monista muistakin kielistä ja ohjelmointiparadigmoista. Samoihin aikoihin julkistettu perkieri myös kokosi vaikutteita eri lähteistä, ja senpä vuoksi per mahdollistaa sen, että saman asian voi toteuttaa useilla eri tavoilla. Erityisen suosituksi se nousi web ylläpitäjien keskuudessa, ja sitä onkin leikellisesti kutsuttu internetiä koossa pitäväksi roudarinteipiksi. teipiksi. Haskel on yleiskäyttöinen ja puhtaasti funktionaalinen ohjelmointikieli. Se kehitettiin alunperin opetusta, tutkimusta ja teollista käyttöä varten. Vaikka deklaratiivisten ohjelmointikielten rooli on perinteisesti ollut hieman marginaalinen, haskelkielen on onnistunut saavuttaa vakiintunut asema myös kaupallisella puolella. Kuidovan Rossumin kehittämä Python yhdistelee eri ohjelmointiparadigmoja, mutta toisin kuin Perlissä, Pythonissa ajatuksena on se, että usean vaihtoehtoisen toteutustavan sijaan olisi yksi ilmeinen tapa toteuttaa asiaa. Python pyrkii koodin luettavuuteen, mikä on tehnyt siitä suositun opetuskielen. Se on myös noussut tekaalyprojektien suosituimmaksi ohjelmointikieleksi. Java-kielen julkistus ja nopea suosio perustuivat siihen, että sillä oli mahdollista toteuttaa verkkoselaimissa toimivia ohjelmia, eli appletteja. Java on C++-kielen perillinen, mutta siinä on pyritty päästä eroon c hankalasta ja joskus turvattomasta syntaksista. JavaScript on prototyyppipohjainen oliohjelmointikieli, mutta se on saanut vaikutteita monesta muustakin paradigmasta. Nimestä ja samankaltaisesta syntaksista huolimatta JavaScriptilla ei ole yhteyttä javakieleen, vaan kyse oli pikemminkin javan suosiolla ratsastamisesta. Tästä huolimatta JavaScript on onnistunut menestymään omilla ehdoillaan ja on ollut pitkään suositumpien ohjelmointikielten joukossa. Yukihiro Matsumoton kehittämä rubikieli on myös saanut vaikutteita eri ohjelmointiparadigmoista. Se yhdistää muun muassa oliohjelmointia ja funktionaalista ohjelmointia. Rubin suosiota on edesauttanut erityisesti Ruby Rails-ohjelmistokehys, jota käytetään web sovellusten luomiseen. C Sharp oli alun perin Microsoftin kehittämä javakielen korvike, joka on sitten kehittynyt omaan suuntaansa ja poiminut itsensä entistä enemmän funktionaalisen ohjelmoinnin piirteitä. Go on Googlen kehittämä ohjelmointikieli, jonka syntaksi perustuu C-kieleen, mutta on sitä yksinkertaisempaa ja turvallisempaa. Se tukee myös rinnakkaisuutta, mikä mahdollistaa ohjelman suorituksen hajautetusti. go on käytetty osassa useiden tunnettujen verkkopalveluiden kuten Netflixin ja Uberin toteutusta. Myös Rust on syntaksiltaan samanlaista kuin C-kieli, mutta se on ottanut vaikutteita myös haskellista ja jopa algolista. Go-kielen tapaan myös Rust tähtää syntaksin turvallisuuteen ja rinnakkaisuuteen. Useat verkkopalveluita tarjoavat yritykset, kuten Amazon ja Discord, käyttävät sitä. Swift on Applen kehittämä ohjelmatikieli, joka on tarkoitettu Apple-laitteiden sovelluskehitykseen. Se pohjaa Applen alun perin käyttämään Objective-C-kieleen, mutta sekin on hakenut vaikutteita useista aiemmista ohjelmointikielistä kuten Rust, Haskell, Ruby, Python ja C -sharp. Tämä oli tietenkin hyvin pieni ja hyvin vinoutunut otos ohjelmointikielten koko kirjosta. Uusia ohjelmointikieliä kehitetään koko ajan, ja jotkut niistä saattavat nousta nopeasti suosioon, kun taas toiset kielet pysyvät suosittuina vuosikymmeniä ja muuntuvat pikkuhiljaa aikojen muuttuessa. Tämän vuoksi ei kannatakaan urautua yhteen kieleen, vaan on hyvä tutustua erilaisiin ohjelmointikieliin. Erilaisiin ohjelmointikieliin tutustuminen laajentaa ajatusten esittämiskykyä. Jokaisella kielellä on omat rajoituksensa ja idiomaattiset tavat toteuttaa asioita, mutta ne eivät välttämättä ole ainoat mahdolliset ratkaisut. Toisessa kielissä tai paradigmoissa asiaa saatetaan katsoa aivan toisesta ja tuoresta näkökulmasta. Tämä saattaa tulla toisinaan tarpeeseen, sillä se voi auttaa ymmärtämään ja kehittämään parempia ratkaisuja. Ohjelmointikielet ovat kuin työkaluja, joten erilaisiin ohjelmointikielin tutustuminen antaa riittävät taustatiedot sovivan ohjelmointikielen valintaan. On aivan eri asia ohjelmoida matalan tason sulatettua järjestelmää kuin korkean tason mobiilikäyttöliittymää. Eri ohjelmointikielet toimivat paremmin eri ympäristöissä ja on tärkeää osata valita tilanteeseen sopiva työkalu. Erilaisiin ohjelmointikielin tutustuminen lisää kykyä omaksua uusia ohjelmointikieliä. Kuten äskeisessä katsauksessa nähtiin, ohjelmointikielet rakentuvat useimmiten aiempien ohjelmointikielten päälle ja poikivat niistä parhaita ominaisuuksia. Kun nämä vaikutteet ovat jo tuttuja, ei uuden kielen opettelu vaadi niin paljon vaivannäköä. Ohjelmintokielet eivät vain kierrätä vanhoja ideoita, vaan ne kehittyvät jatkuvasti. Erilaisin ohjelmointikieliin tutustuminen parantaakin kykyä seurata, ymmärtää ja arvioida ohjelmintokielten kehitystä. Ne ovat tärkeitä taitoja itse kullekin ohjelmoijalle.